Kehityskeskustelujen järjestäminen voi joskus tuntua turhan hankalalta, mutta on olemassa mahdollisuus, miten voisit tehdä sen netin kautta. Menemme OneDriveen, voimme luoda Excel-taulukon ja rupeamme muokkaamaan sitä. Tässä esimerkissä minulla on viikko yhden välilehden alla, jos haluan vielä toisen, lisään uuden välilehden täältä. Riveille kirjoitan kellonajat, sarakkeisiin viikon päivät ja voin ohjeistaa vanhempia valitsemaan jonkun tyhjän solun. Jotta vanhemmat pääsisivät tälle sinun Excel-taulukkoon lisäämään nimiä, sinun tulee jakaa se. Ja se tehdään näin. Luo linkki ja valitse muokkaa linkki. Ja juuri se, missä ei tarvita kirjautumista. Kopioi linkki, lähetä se vanhemmille ja he voivat avata tämän taulukon. Tässä he vielä näkevät tämän suljetun, eli tätä ei vielä pääse muokkaamaan, mutta kun vanhemmat klikkaavat muokkaa selaimessa, he pääsevät sitten lisäämään oman nimensä. Huomaat toki, että kuka tahansa pääsee tekemään mitä tahansa tälle taulukolle.